nauhoittaa tai tallentaa siis. Vittu, että mä oon taas tyhmä. Miksi mä oon ensinnäkin laitettu päätä pois? Lunssasta on melkein selvitty. Oikeastaan mä oon ollut helvetin tyhmä, kun mä tein niitä mopovideoita tietysti. Tai siis tyhmä ja tyhmä. Siitä oli monellekin perkeleen muista hyötyä. Kissa, älä hyödynnys. Niin tota noin. Mut tota. Vittu, vielä on pää ihan jumissa tosta lunssasta. Niin että kun mä tein niitä täällä asunnossa. Eihän niitä nyt saa tehdä, vaikka niistä olisi moottoritkin pois, niin niistä ei saisi pitää täällä, kun tämä on asuinkäyttöön tarkoitettu, eikä mikään sellainen. Mutta mun haaveena olisi, että saataisiin tota noin, jonkunlainen sellainen tila, lämmintä tietysti pitää olla ilman muuta, ja siellä voisi olla pari nahkasohvaa ja vaikka plasmatelkkari, ja sitten sinne voisi tuoda tota noin, kyläpojat mopoja, mitä korjattaisiin siellä. Ja minä voisin auttaa, mitä osaan. Jos mä nyt jotain osaan, neuvoo niitä. Saataisiin nämä kylän kriminaalinuoret niin, tota noin, hyvien harrastukseen pariin, vaikka silleen, että niistä tulisi vaikka sitten vähän sellaisia teknisempiä. Sitten ne voisi rupea harrastamaan motocrossia. No, ja sitä kautta kaikkeen muuhun, kun käyttää aikaansa tuohon turhapäiväiseen hillumiseen tuossa kylällä. Mulla on käynyt muutamia hyviä kavereita täällä näin mun himassa. Ja ei se mitään, mut tuntee täällä kaikki täällä Parasjoella ja kaikki ne pitää mua sitten ihan hulluna. Ja mutta sen toivon sama, mutta sellainen tila kuin jostain saatas. Sillekin olisi sponsoreitakin. Ja sitten siitä jotkut, täällä olisi, täällä on virusti mopopoikia, millä varmaan puuttuu sellainen paikka, missä voisi rakentaa. Sinne ostaisi hitsauskoneen ja no, työkaluja, mulla on ihan saatanasti kaikkea, sitten tota noin, niin. Tota noin, sellainen kiva harrastetila, kun saatas, niin se voisi auttaa ihan siis montaakin nuorta pääsemään hyvien harrastusten pariin. Mun harrastuksesta on ollut aivan perseestä, ne äänet tiedetään, mutta se nyt on ihan sama taas. Mutta toivottavasti kukaan ei tässä samoja virheitä kuin minä. Yritetään nyt sitten, että opettaa tuleville nuorisolle. Vittu, mä katson samalla pelkkaa vaan kuin mitäs kameraa. Ei tää lunssa ihan ohi vielä ole, kun jotakin nyt ei pysty keskittyä tähän asiaan. Mutta jatketaan. Videoita ei nyt voi tehdä täällä, koska tänne sisälle ei voi tuoda niitä mopedeja. Ei minkään näköisiä. Paitsi pojalle on tullut uusi samurai. Vittu, tosta ei varmaan tykännyt, mä sanon sit. No, ihan sama. Tota noin. Niin, no senkin mä menen sit tonne halliin varmaan, sen vitun kylmään halliin. Eihän siellä voi olla, kun siellä on miinus 20 pakkasta. Tänään kokeilin sieltä yhtä mopoa käyntiin. Eihän se saatana jaksa tartata. Sitten kun yrität sit polkasta, polinpainon pohjaa, tulee hiljaa sieltä ylös, kun siellä on hyvät rasvat, niin 20 pakkasta, niin eihän se satana toimi. Mutta kyllä se kesä siitä vielä tulee, kevät tulee ensin, kesä tulee sitten, mopot rupeaa kulkee, tai ei nyt sen enempää kulje kuin muutkaan mopot, mutta tota noin, että saataisiin tehtyä niistä huolta, että kun saisi jonkun sellaisen paikan. Voi. No, ei mulla muuta nyt oo. Mihin se kissa meni? No, aivan sama. Moi.